Tervetuloa kaikille ja tässä on Nuutti. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä S-Marketin kanssa. Ja käykää sitten kommentoida, mitä mä ostan 5 eurolla S-Marketista tänään. Ja tää ei ole se video. Kommentoikaa. Mä julkaisin sen just. Ja käykää nyt oikeesti, please. Mä oikeesti kun tää hermostuttää, kun te ette kommentoi yhtään. Huomenna tai tänään meen. Jos tänään ei tuu, niin huomenna. Laittakaa oikeesti niitä kommentteja. Mä raivois teille ottaa niitä. Eli lyhtää valtti. Ja sitten bäkkäri. Ja Kui saa. No, ei mulla muuta. Kiitos kun katoit. Muista tilata mun kanava, jos tykkäät tästä videosta. Niin. Mä tuun sun kotiovelle ja annan sulle 5 euroa. No niin, moro!